No hei, mitä jos pelastettaisiin nyt vuorostaan taas jälleen kerran tällainen ihana täyspuinen vanha lipasto. Ai että toi on likainen ja totta kai se alkaisi tälleen puhdistuksella. Ja alkuun oli totta kai imurointi, nyt sitten jynssätään. Ja siis eihän mun olisi oikeasti tarvinnut jynssätä tätä näin perusteellisesti. Mutta koska mun täytyy myöntää, että mä itekin ehkä vähän nautin siitä, että mä näen, että puhdistamallakin siitä saa aika kivan härvelin. Siis mä tunnustan, että mä jopa oikeasti otin tuommoista teräsvillaa ja jynssäsin sillä pintaa puhtaaksi. Ja tästäkin näkee oikein hyvin. Ai että, kyllä lähtee muuten. Ja taas käytin sugar soapia ja sit käytin myöskin tuommoista siivoussaippua. Koska musta tuntui jotenkin, että se sugar soap ei ihan riittänyt. Mutta suht melko puhdasta tuli. Kattokaa nyt. Tosta vaan noi. Ja siinähän nyt on sitten täysin riisuttuna. Ja kattokaa sisältä niin hyvää puuta. Sitten tommonen pohjamaali noihin. Ja siinä on nyt sitten taas siirtokuva. Ja tolta se näyttää, kun alareuna on maalattu. Ja sittenhän mä rupesin kuule ihan itse isona tyttönä maalailemaan niin kuin mikäkin taiteilija noita reunoja piiloon. Ja siihenhän sisältyy paljon sitten värien sekoittelua ja kaiken maailman häivyttelyä ja muuta systeemiä. Mä tykkään käyttää tähän näiden maalailujen tekemiseen noita ihan tavallisia akryylimaaleja, mitä saa ihan perusprismasta ja askartelukaupasta ja joka puolelta. Ja nämä tekee mun mielestä aika kivan semmoisen oman silauksen tohon, että se kuva näyttää siltä muutenkin, että se olisi vähän niin kuin sitä on itse maalailtu, eikä vaan länttästy itse liimalla näppärästi sitä siihen, vaan että siihen on nähty vähän vaivaa. Mun täytyy kyllä myöntää, että tää on ehkä niin kuin mun lemppariosuus tässä koko touhussa, että vaikka mä tykkäänkin tehdä noita isojen poikien juttuja, niin silti tää koristemaalaus, niin tässä on sitä jotain. Ja mä ymmärrän, että mun ei todellakaan kannata lähteä tuollaista kuvioa itse tohon maalailee ihan niin kuin kokonaan, mutta toi osuus riittää. Sitten toki siihen kuvan päälle tulee vielä tollanen lakka, mikä suojaa sitä sitten, ja tohon runkoon mä muuten sipasin sitten nopsaan vahan, ja tadaa! Tältä se näyttää! Kattokaa nyt. Voi surkimus, ja tadaa! Ihana princess.